Samsung Galaxy Tab-laitteen käyttöönotto ja perustoiminnot. Virtanäppäin löytyy laitteen oikeasta yläreunasta sivulta. Siitä laite herätetään, käynnistetään ja sammutetaan. Virtanäppäimen alapuolelta löytyy äänenvoimakkuuden säätönappi. Painamalla sitä virtanäppäimen puolelta suurennetaan äänenvoimakkuutta ja toiselta puolta painamalla pienennetään äänenvoimakkuutta. Samalta sivulta löytyvät myös paikat muistikortille ja SIM-kortille. Lataus tapahtuu kiinnittämällä laturijohtolaitteen alareunaan. Laitetta voidaan ladata sekä verkkovirralla että tietokoneen USB-liitännän kautta. Latausliitynnän molemmilta puolilta löytyvät laitteen kaiuttimet. Mikrofoni sijaitsee laitteen vasemmassa yläreunassa kyljessä. Videoidessa kannattaa kiinnittää huomiota siihen, ettei vahingossa peitä sormella mikrofonia. Kuulokeliitäntä löytyy laitteen yläreunasta. Laitteen varsinainen kamera ja salamalaite sijaitsevat laitteen takapuolella yläreunassa. Kakkoskamera, jota voi käyttää esimerkiksi konferenssipuheluissa tai videopuheluissa, löytyy laitteen etupuolelta ylhäältä. Laite käynnistetään painamalla virtanäppäintä muutaman sekunnin ajan. Tämän jälkeen laite kysyy PIN-koodia. Annetaan nelinumeroinen koodi ja painetaan OK-painiketta. Laite sammutetaan painamalla virtanäppäintä, jonka jälkeen valitaan listasta virta pois päältä. Tämän jälkeen laitteen sammutus varmistetaan vielä painamalla kyselyssä OK-painiketta. Mikäli laite on nukahtanut, sen saa herätettyä painamalla lyhyesti virtanäppäintä. Laitteen avaus lukitusta tilasta tapahtuu vetämällä sormella lukkokuvaketta näytön ylitse sivulle. Tämän jälkeen laite on jälleen käytettävissä normaalisti. Laitteen alareunasta löytyy 4 kosketuspainiketta. Talonmallisella kotinäppäimellä pystytään palaamaan takaisin etusivulle mistä tahansa tilasta. Kotinäppäimen pitkä painallus näyttää viimeisimmät käytetyt sovellukset. Paluunuolella palataan edelliseen näyttöön tai tilaan. Menunäppäin näyttää tilakohtaisen valikon. Ja hakunäppäin käynnistää Google-haun. Laitteen ollessa perustilassa oikeassa yläreunassa näkyy ikoneita, jotka kertovat langattoman verkon tilan, puhelinverkon tilan, akun lataustilan sekä kellonajan. Käyttäjälle saapuvat ilmoitukset ja tiedotteet näkyvät ikoneina perustilan vasemmassa yläreunassa. Tällaisia ovat esimerkiksi sovelluksen valmistunut asennus tai saapunut tekstiviesti. Tarkemmat tiedot pääsee katsomaan vetämällä yläreunasta sormella alas. Laitteessa on useampi etusivu, joiden välillä voidaan liikkua vetämällä sormella sivulle päätilassa. Sivuille voidaan lisätä laitteeseen asennettuja sovelluksia tai esimerkiksi niin sanottuja kätkettejä eli pienoisohjelmia. Sovellusten siirto jollekin etusivuista tapahtuu menemällä sovellukset valikkoon ja painamalla siellä pitkään siirrettävää sovellusta. Tällöin siirrytään takaisin etusivulle. Edelleen sormella sovelluksesta kiinni pitäen voidaan vetää se halutulle sivulle haluttuun kohtaan. Kosketusnäppäimistö aktivoituu käyttäjän koskettaessa sellaista ruudun osaa, johon voi kirjoittaa. Numero- ja kirjaintilan välillä liikutaan painamalla 123 ja ABC-painikkeita. Kirjaintilassa ylänuolipainikkeen avulla voi vaihdella pienenten ja isojen kirjainten välillä. Numerotilassa löytyy erilaisia erikoismerkkejä 1/3, 2/3 ja 3/3 painikkeiden takaa. Näytöllä näkyvän tekstin, kuvan tai muun asian suurennus tapahtuu laittamalla näytölle 2 sormea, esimerkiksi peukalo ja etusormi, lähekkäin ja vetämällä niitä näyttöä pitkin erilleen.
Pienennys tapahtuu vastaavasti, eli sormet erillään vedetään sormia näyttöä pitkin yhteen. Laitteeseen voidaan asentaa lisäsovelluksia Android Marketin kautta. Android Marketissa sovellushaku käynnistetään painamalla suurennuslasikuvaketta. Sovelluksen asennus aloitetaan koskettamalla sitä, jolloin sovelluksesta avautuu lisätietoja. Sen jälkeen painetaan ilmainen painiketta. Maksullisten sovellusten asennusta ei suositella lainalaitteisiin, ja tämän jälkeen painetaan OK-painiketta. Sitten sovellus lähtee asentumaan laitteeseen. Sovelluksen asennuttua se löytyy kotisivun sovellukset toiminnon takaa.